tällaisen worksheetin voi nimetä uudelleen, niin kuin mä oon nyt nimennyt tänne voitot ja myynti, niin se tapahtuu silleen, että tuplaklikkaa vaan tosta. Sitten ne voi laittaa vaikka menot. Ja niin se on nimetty uudelleen. Sitten tämmöisen voi myös kopioida. Laitetaan move or copy. Ja sitten mä valitsen täältä, että create copy. Ja sinne tuli menot 2. Sitten voi vaihtaa näiden järjestystä miten haluaa, vetämällä vaan noin. Ja sitten tämän voi myös siirtää kokonaan eri tällaiselle spreadsheetille. Ja se tapahtuu silleen, että pistetään move or copy. Ja täältä mä valitsen tämän toisen. Laitan O. Niin se ilmestyy nyt tänne kokonaan toiselle sivulle. Sitten tämmöisen voi myös antaa uuden nimen, miten haluaa.